Hei kaikki, tässä videossa mä teen teille Back to Schoolin, ja eiköhän mennä suoraan videoon. Koulu ei ole mitään ilman koulukirjoja. Tässä on mun koulukirjat, jotka on yleensä kaikki. Plus yksi vihko. Ihmisellä täytyy olla penaali. Mun penaali on tässä. Sitten vielä kyniä penaalin sisältö. Jotain vanhoja kielikynejä. Koululta saadut kamat ja Hessestä saatu. Tietysti itse koulureppu, joka on nyt todella huonossa kunnossa ja todella satkuinen. Mulla ei ole koulussa välitunnella koskaan mitä tekemistä, mä leikkisin pallolla, mutta kun pallot, niin niitä saa heitellä seinään. Ja kukaan ei halua heitellä mun paskassa. Katsotaan, että mulla on tämmönen narussa, jonka mä oon nytten kytkenyt minun itseeni. Mutta, eiköhän tää video tässä. Muista tykkää ja tilaa kanava, tykkää videosta, tilaa kanava ja kavereille se on moi moi. Tää on oikeesti hauska. Boom! Pitää vaan.